niin, ja tuttuun tapaan meillä olisi tässä uutiset. Ei olekaan näköjään pitkät, mutta tässä ne kuitenkin olisi. Elikkä meillä olisi näköjään vähän turistihommia, joten eiköhän lähetä sitten kohti Jorvikia ja katsotaan, että mitäs tuolla Wolfhall-innissä nyt sitten tapahtuu. No niin, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa uuden SSO-videon pariin. Mä rupesin miettimään, miksi tää hevonen ei liiku, mutta niin, tässä on tää. Elikkä, no tää on kyllä viime viikon asia. Mutta joo, meillä on nyt tää turistijuttu ja lähdetään heti saman tien sitten Wolfhall-innille. Tämän tehtävän lisäksi niin täällä on Horse Retirement-ilmoitus. Me itse asiassa tohon vähän liiakaus. Nilmers Highlandille mennään sen sillan yli tästä tuonne, kun mä en tiedä, koska miten se alkaa toi tehtävä. Jos se alkaa ihan saman tien, kun tuu tästä raidelista ulos, niin mä haluaisin kertoa tästä retirementista. Elikkä tosiaan Generation 2 Quarter-hevonen lähtee 17.8. niin pois pelistä. Sen aikaa se on vielä ostettavissa ja se on löydettävissä tuolta hevosmarketista, mutta heti ton päivityksen jälkeen niin niitä ei enää ole. Jos teillä on se tallissa, niin se tulee jäämään sinne talliin, mutta sitä ei enää päivitä jne. Eli jos tulee jotain bukeja, niin sitten niille ei voi enää tehdä mitään. Sitten ne vaan mukailee ja mä heitän näköjään mun mukeja pois pöydältä. Enää mä tätä halunnutkaan pitää näköjään. Hyvä kun huitoo täällä, kun mä oon kova selittämään käsillä ja sitten mä huidon täällä sillä tavalla. Samalla kun puhun, niin juu. Mut joo, se on tosiaan niille, jotka vielä niinku keräilee näitä vanhoja hevosia talliinsa turvaan eläköitymään, niin se on nyt seuraava sitten teidän ostoksenne, eli Generation 2 Quarter-hevonen. Ja joo. Sitten ei ollutkaan muuta kuin tämä tehtävä tämän lisäksi, joten eiköhän lähdetä katsomaan. Elikkä tosiaan tänne on tullut sitten jotakin ulkomaalaisia, ensimmäistä kertaa jotain ulkomaalaisia niin kuin vierailijoita ja nyt tää kaipaa sitten apua. Tää Edi, joka täällä pyörii. Hello Caitlin. Wolfhall Inn is currently hosting some guests from abroad. I wish I could say that things are going smoothly, but something seems to be bothering them, and they refuse to tell me what. Can you talk to them? As an innkeeper, I want to ensure their stay is as good as possible, but they aren't telling me what's wrong, perhaps out of courtesy. Okei. Ehkä ne puhuu mulle. Elikkä meillä on tuolla ja sitten on tuo Tense Mother. Okei. Elikkä vähän jännittynyt äiti, selvä. Voinko se kirjoitaanko se tense? En mä ole ihan varma. Let me introduce the tourists that are currently staying with us. Then you can ask them what's bothering them. A family staying here has been bickering for a while. I've only overheard bits and pieces, but it sounds like they're undecided on what to do with their free time. Perhaps they appreciate an outsider's perspective. Ehkä mä rupesin miettimään, että niinku outsider niinku Jorvikin outsider vai niinku outsider of this inn. Ehkä tää niinku, et ei työntekijä. One of our quests is a botanist who's scouting the area as part of her research. She's also looking for a location to hold conferences. Okay. It's excited as this sounds like a potential for even more quests in the future. I've seen her grumbling and mumbling to herself, primarily when in the cafeteria.
I worried something may be wrong with the food we serve. Kyllä. On. Se hirven kakkaleivos ei ole edelleenkään mun suosikki. Can you ask her what's wrong? She says everything is fine when I ask, so I think she's holding back her thoughts out of politeness. Voi olla. Mä käyn juttelemaan eka tälle ja sit vasta tulle perheelle. Mä voin niinku pyytää näiden kaikkien puolesta anteeksi, jos sä oot syönyt hirven kakkaleipää. Oh, hello? I look like something's bothering me and you're wondering if it concerns the inn. Well, sorta. Will you hear me out? Mother Nature is wonderful. Greendale Forest nearby is proof of that. But nature can only provide so much if we keep indismissing taking from her. I came here to study for a local flora. Several wild plants are getting rare in the wild, while GDE has gently worsened the situation. They aren't the only ones who at fault here. No joo, siis tää ehkä, mutta se, että vaikka GD on se paha, joka oikeasti satuttaa luontoa, niin kyllä mekin niinku tehdään asialle jotakin niinku silleen huomaamattamme ja niinku satutaan yhtä lailla luontoa, joten ei se ole yhtään too much to compare others. Is there anything we can do to help? I'm brainstorming some ideas actually. Falval Inn's current menu includes a plant, Norwegian white tomb. That's in decline in the wild, but it's relatively easy to grow if you know how to take care of it. The seeds of the plant should have started to mature at this point, so I was thinking of collecting some to give to the inn while also giving them some feedback on how they can be more sustainable. Ah, that's good actually. You want to help? Oh, mä olin hetken aikaa sille, että mitä vittua. You want to help? That's very kind of you, thanks. So you can move about so much faster than I since you have a horse. So could I ask you to collect some seeds? Here's a reference seed so you know what to look for. I heard that they grow in forest nearby. Okay. Missä päin? Ai, tuolla päin. No mä käyn hoitaa tän ja sitten otetaan se perhe. Et mä en ota kahta tehtävää päällekkäin. Tehdään näin. Sulla on musiikit päällä. On. Tää aina niinku rupee miettimään, että hetkonen, milloin mä oon kuvannut lukulauantaita, koska mä pistän aina silloin niin ton Joku yrittää katsoa tekstaria samalla. Mut joo, just sillä, että kun ei kuulunut mitään musiikkia, niin sitten oli sillä, että hetkonen, olenko minä nyt oikeassa paikassa? Tämä nyt ei ollut se, mitä etsin. Mossia vaan. Eli tossa. Checking for seeds. Just. Ihan huono kasvi. Entäs tämä? Nyt tulee musiikkia. 1/5. Mä olin just miettimässä, että niinku, kuinka paljon niinku pitäisi kerätä. Mut okei, 5 vaan riittää. No tässä ei ollut. Tuolla. Onko tässä? Oli. Tässä ei varmaan ole, mutta otanpahan silti. Oli siinä. Epäilin vielä kaiken lisäksi. Tuossa. Neljä kautta 5 ja... Hop. Olisiko tässä meidän viimeiset? Yes.
Täällä vähän lakaa yhtäkkiä ihan hirveästi, kun ihmisiä tulee. Let me take a look to make sure you collected the seeds from the right plant. Yep, that's the right one. Here we can wild too. Thank you for your hard work. So I should be ready to talk to the inn owner now. The operative word here is should. The guy seems a bit ignoring and intense. I don't know how to best approach him. You know him? Then could I ask you for another favor and talk to him to see if he would be open to idea of making his business and menu more sustainable? Okei, no kai mä voin Edille puhua. Ed. Caitlin! I had another great business idea. No itse asiassa mulla on sulle business idea. Et sinä puhu mulle. I had an excellent idea for a tourist activity that will surely gather so many guests at Wolf Hall Inn. Yes, by combining the interests of horses and ecotourism, the inn should cover the biggest interest to those wanting to visit Jorvik. I made a deal with the people at Cospool Farm and asked them to set up a small beginner-friendly race nearby. However, I got some of their equipment sent here instead of directly to the person setting everything up. You have something that you wish to talk about for improving the inn? Well, I need to finish the last of my thoughts before taking on any more mental task. So how about you deliver the equipment and try out the race meanwhile? Okay, fine. Loading up goods. Okay. No, hetkinen menee. Edin kanssa puhuminen ei ole koskaan helppoa. Mutta no, katsotaan mitä tämä aloittelijakisa pitää sitten sisällänsä. Ja minkälaisen reitin se edes kattoo. Tässä. Molly! Thank you for the delivery. Is there something else I can help you with? You're with the Wolf Hall Inn and here to try out the race? Nice! It is not easy to do creative work in a vacuum, so having a rider to consult will help. Mr. Field came to me after negotiating a deal with Angus and Indun at Colspur Farm. I don't know the details, but we hope we'll get some of the visitors from the inn. I managed the racetrack over Colspur Farm, so I was asked to set up a new race for Wolf Hall Inn since I know the Greendale area well. But that's enough background. You look like you have no problem completing it, so I'll time you to add some challenge to it. Kiitos. Mä olen kyllä aika kokenut tässä, joten let's go! Jop. Mutta onko tämä aloittelijaystävällinen? Juu. Nämä esteet ei ole aloittelijaystävällisiä. I can tell you that much. Ihan kuulorata muuten. Apua, nyt lakaa kyllä aika perhannasta. Siis Colspurin radat, tai siis no periaatteessa Colspurin radat, mutta nämä Greendale radat, niin ne on ollut aina mulla vähän semmosia, niin että en ole nauttinut, koska ne on oikeasti supervaikeita, varsinkin noin niin kuin ne hard-versiot, niin ne on ihan sikavaikeita. Mutta tää on oikeastaan aika kiva. Tää on tämmönen lyhyt ja mukava. Siis jatkuuks tää vielä? Ei. Sitä minäkin.
Good job. And not that there was any doubt you could do it. I still need to expand the race a bit and replace the obstacles with something that better fits the scenery. Moving a bunch of balls is a lot easier than actual logs, you know. I could really use more of your help later if you have time. Thanks for now. Kiitos, kiitos. Elikkä toisin sanoen, kun me tehdään se toinen osa sen perheen kanssa, niin sit saadaan niinku se tosta kisasta niinku se oikea versio. Cool. No niin, Ed. Excellent, you're back in one piece. Now, let's talk about how we can further attract the visitors to the inn. Ed, sun piti antaa mun puhua, please. One of the quests has some success and improving my business from a sustainable point of view. Okei, eli sä kuuntelet mua. Okei, good. I can't make any promises, but I'll hear them out. Send them my way. No niin, silleen menepäs nyt sinne sinä puhumaan vuorostasi. I should stay nearby since he was nervous about talking to Ed. Minä vain tästä käppäilen. Both of them are frowning. Let's ask what's wrong. Oh, hi Caitlin. I look defeated. Ed told me that he gets all the food from his suppliers. I mean, of course he does. Chefs don't go out to pick things in the wild themselves. I feel so stupid. I'm so sorry I wasted your time collecting the seeds for me. I tend to get tunnel vision when I thought of a solution to a problem. Not all this wasted, dear guest. I've now learned about the vulnerable state of the plant and will limit my purchasing of it. Just because if it didn't work out of the first time doesn't mean the whole idea was wrong. Why not give the seeds and information to Mr. Pike? Vaikka se Mrs. Pike. Joo. Oh, that's an option. Caitlin, could I ask you to ride out to deliver them? Siinä olisi sulle hei hyvää tekemistä täällä, että sä menisit sen luokse. Truth is, I'm feeling a bit embarrassed and out to take some time to think before I rush head into my next problem to solve. Psst, the word before you go. I have some thoughts to share before you go. Okay. In all honest, I'm not sure what Mrs. Pike can do about endangered plant situation, other than just educate her that plant is endangered. Much like her name implies, she's a fisher, not a farmer. No sitä minäkin mietin, miksi me mennään sinne. I don't think it's fair to assume she'd be willing to grow the plant as part of her business. But it's also unfair to me to assume what she would do based on her name either. So you best to talk to her. After all, my name implies that I'd perhaps be a farmer and not a stellar business owner and entrepreneur that I am. Your name would imply that you... never mind. I should waste more time and idle chatter when I have to continue thinking about growing my business. There's a girl over there, the one who's waving. She's been looking our direction for a while. I suspect she might have to do something she wants to say to you. Niin, mun nimi kyllä viittaa siihen, että mä olisin tähtitieteilijä. Joten, Hi again, do you have time to try updated trace? I'd really appreciate it if you tried out the rework I made for the race.
you have to have a favor to do on the other side of Green Days? No worries. You don't have to do the full race if you don't have time. The big changes are to the start of it, so you do the part that are on the way to your destination. Maybe you can do the other half when you return. Okay, no, well, that works. That works, actually. Mut se on sitten parempi, että ne esteet ei ala tässä vielä. Okei, no vissiin ne alkaa tässä jo. Okei, nyt näyttää paremmalta, mutta nämä on edelleen vähän ei-aloittelijaystävällisiä esteitä. Mutta joo, nyt ne alkaa niinku olla enemmän näitä niinku, just kun puomit ei kuitenkaan sovellu maastoon ehkä, niin on enemmän maastoisteita. Mutta kyllä se edellinen versio oli paljon niinku aloittelijaystävällisempi, koska puomit tipahtaa ja jos niinku sä osutkin niihin. Mutta tällaiset tukit ei kyllä tipahda mihinkään. A delivery? Oh dear, I never knew that European wildtune was a vulnerable species. It has already been abundant in the area when I was growing up. We often used it seasoned soups and grilled fish. It would be a shame to not be able to eat those dishes in the future, so of course we'll take heed. Thank you for sharing this information with us. But what are the seeds you're giving me? It's nice to see environmental initiative from Wolf Hall Inn. We're proud of what we do, and we have to take care of environment that gives us so much. I don't have any need for seeds, however. I don't have any flower pots nor the green thumb for growing plants. It's a miracle that our roses here are both hardy and healthy. Perhaps it's the best if you give them back to the Mother Nature. Spread them around in the forest. A guest at the inn really wanted me to have these. I'm sorry, but I really don't have any use for them. If you're worried about making them sad by telling them the truth of what happened, well, sometimes a white lie might be for the best. That's something that you'll have to decide. Okay. Take some time to decide what you want to do before heading out. Mä kyllä varmaan kerron silleen niinku valkoisen valheen, koska mä en halua niinku tuottaa pettymystä. Have you made up your mind? As for spreading the seeds, why not ride around the forest with the seed spools open, letting them drop out as you jump and make your way back to the inn? Joo, mä teen samalla tän tokan osuuden tästä kisasta. Tulipa tiukka käännös nyt, kun tää oli toka asustosia. Apua. Kylläpäs nyt lokaa taas. Tää on kyllä varmaan ihan sikana ihmisiä tekemässä tätä, kun on kesälomat ja kaikki mahdolliset. Ja kello on tämän verran just lisää, että jos jollakin on koulua, vaikka niinku jotain kesäkoulua jotain jossain muussa maassa, niin todennäköisesti tähän kellon aikaan ne alkaa päästä jo koulusta, niin ihmekään, että on vähän lagi tämä. Herran tähden. Oh my god, tää ei pitkään aikaa lagannut näin paljon. Tää on kyllä vähän ihmisiä. Oh hi, you're back.
Ai niin, olisiko mun pitänyt Muolille puhua? No ei se ollut täällä. How did it go? Well, don't keep me waiting. Say that everything is dandy. That's great. I'm glad it worked out. Well, thank you for telling me how it went. Now I can relax and not feel so guilty about the menu at the cafe. Remember, you should celebrate the small victories too. We made a good team, didn't we? Thanks for hearing me out. I guess what's left to me to do is what I came here for. Some rest and relaxation. Jep. Okei. No puhutaan alle tästä. Niin toisaalta toi on tehty. Looks like the dark clouds over the botanist quest have dispersed. Thank you. Oh, and before I forget, Ed told me that the race the inn is setting up will be available for you to ride whenever you want once it's ready. I'm paraphrased, but it sounded like it was a thanks for your help. Hello, dearie. How can I help you? I'm sorry, dearie. Are we blabbering too loud? Actually, are you a local? You might be able to help us. We've been driving around Jorvik to look at the different stables to decide which one to send our daughter to next summer. Our stay includes a few extra days in case something unplanned happened. So now have a few nights remaining with nothing planned. Do you have any recommendation for relaxing activities? We would be preferably not have to drive after driving so much lately. When in Jorvik, the best thing to do is ride horses. Duh. Your mother is tired of driving at the stables. Please respect that. We should try to find something else to do. But Dad! Oh dear, looks like they're riled up again. I have to try and calm them down, but let us know if you can think of something for us to do in the area. Before you go, that man over there looks like he wants to talk with you. Ed on tässä vieressä silleen. Hei, Caitlin, noi riitelee. Tai silleen, hei Caitlin, mulla on hyvä ajatus. Pidetään perheterapiaa, se on hyvä tälle innille. I heard everything, Caitlin. They're not being particularly discreet after all. Let's put out our thinking caps to solve this situation. Our client is looking for something to do in the nearby area. This is sure to repeat itself with the quests coming here for conferences and then having a few hours to themselves. What activities can we suggest that take place in the great outdoors? It's time for my thinking cap. Now, where did I put it? Ai niin, sulla on se hieno hattu. No niin. There we go. The ideas are now flowing freely in my mind. Many hotels and inns often have pamphlet and stands with success events and activities. So why don't we? There's a BBQ pit nearby up the hill. Go grab some photos and I'll start riding. I have to include directions to the location and where we sell food and picnic baskets. Why are you sitting here? Why you're still here? Go take photos with your phone. Your phone doesn't have a good camera. What antique looking brick do you own? No nimenomaan, minä ainakin omistan Keilin kyllä ihan hyvän kameran. Minä olisin voinut mennä ottaa kuvia. Ja niistä olisi tullut vielä tosi hyviä. I thought all young kids were all about having the latest model and make. Very well. You can borrow my camera. Just return it when you've done. Okei. Käydäänpä sitten täällä ottamassa niitä kuvia. Onko minulla tosiaan kamera? Ei ole, joten minä improvisoin. Tuosta olisi pitänyt kääntyä jo.
hienosti otan nyt Rovanistakin kuvia, kun hän on tuossa. Oi, siitä tuli hyvä kuva. Rovanin hevosellakin oli noin korvat tolleen kivasti. Noniin. Se on ihan yksistään tuo. No, tää on itse asiassa aika kiva paikka. Että tää voi niinku ihan hyvin pitää piknikkiä ja tämmöstä. Olla ulkoilmassa. Sitten on tietysti toi sirkus, mutta mä en tiedä oikein niinku, kuinka mä suosittelen sitä. To be honest. You done? Let me take a look at those photos. Yes, this is great, but one spot isn't enough. People like having choices. They say that the locals often know the best spots for everything. Could you ask Mrs. Pike if she knows any good picnic areas around Greendale? Ed, minulla saattaisi olla parikin ideaa, mutta kiva kun kuuntelet. Also seemed as the road wasn't traversable for some time while on your way, make sure to keep an eye for anything that might make it difficult for tourists to find their way to Greendale. Also take note of things that might help. Okei. Kiva kun pitää ravata tätä vitun väliä. Kun mä en tykkää tästä välistä niinku muutenkaan. Mä en koskaan mene tästä Inniltä niinku tänne Greendalein metsän lävittä. Niin, Joo, tässä on kyltit, joten tästä voidaan ottaa note. Following the road signs should be help tourists to find their destination. Nimenomaan. Täällä on joku note. It feels like unmissed entryway to the forest. Okei. Okay. Mä en nyt ihan täysin ymmärtänyt, mitä mä luin, mutta okei. Okay. Mut siis basically, jos seuraat tätä polkua, sä et voi niinku eksää. Mut joo, sen mä tiedän, että Greendaleissa eksyy kyllä. Olen nimittäin silloin, kun aluksi alettiin täällä liikkumaan, niin tässä kyllä eksy ihan sikana. There's a lock in the middle of the road, but walking around it should be fine. Nimenomaan, tässä on kyllä aika paljon tietä nimittäin. It's fine. Here has quite a lot of unique characteristics. Lots of squirrels, mushrooms and flowers that many visitors can enjoy. Jep. Täällä on paljon kaikkea kivaa. Mä olin silleen, että pitääkö tostakin muuta? Ei mulla ole enää, että mähän sain tehtävät tehtyä, mutta siinä olikin joku kukka, jonka voi poimia. Hello, what can I do for you? Silleen, että mitä vittu sieltä taas tää teet? Ed asked you to talk to me about the area. Well, we have barbecue pit here and nice area right next to our house where you can hold picnic. We certainly wouldn't mind an increase of food traffic and company, especially if they may also hold an interest in fishing. Totta, tässä on hyvä kalapaikkakin vielä. There's also a nice area in the forest with a grand view if they rather have some privacy. Let me show you where on the map these places are so you and the quests don't get lost. Unfortunately, the map doesn't have smaller roads on it, but maybe you can draw them or take photos to help tourists find their way. Take care now. No, tossa on tosiaan tuo. Tosta voi ottaa kuvan. Nice. Onks tossa päällä vai mä sanoisin, että on tossa päällä. Joten mennäänpä sinne. Okei, tossa. On piknikpaikka. Se on tosiaan kyllä teidän talon vieressä, että ootteko te nyt ihan varmoja, että te haluatte. Tosin jos ne on kiinnostuneita kalastuksesta, niin luulis, että se on ihan fine. Siis, wait. Onks täällä päin enemmän tossa?
Look around, but also good unique signs. Okei. Okay. En kertinyt lukea, mutta jotain sit tosta tukista, että se on tiellä. Mutta sen voi kyllä kiertää. Tuo ei ole mitenkään semmonen, että apua, tämä tie on suljettu. Beautiful following, okei. Okay. Joo, siis kyllä erittäin hyvä niinku eksyä täällä. Sen minäkin olen huomannut. Siinä oli taas Moss. Oh my god. Tuo on kyllä kukka. Tuo on niin kukka. Tuossa on nyt se, mitä mä oon etsimässä. Tässä on tiellä tukki. Middle of the road, but walking around should be fine. Ja nimenomaan. Okei. Nyt käyn tuolta hakemassa. Mä yritin sitä äsken, mutta sitten mä löysin Mossia. Sitten sitä, thanks. Okei, tämä. Is to get lost before following the roads is... Joo. Kyllä. Sitten mennään tänne. So walk in the middle of the road, yes. Kyllä, joka tukista pitää ottaa kuva. Kyllä, Caitlin. Hienosti teet. Mutta tässä oli piknikpaikka. Tai siis barbecue pit. No niin. Welcome back. I trust you found some more scenic picnic areas. You got some nice photos of the areas? Nice, very nice. These scenic photographs are definitely going to draw in the very travelers looking for a peaceful picnic or barbecue. Apologies, I couldn't help over here. Are these areas available to the public? Why yes, and they all have their unique selling points in what kind of scenery you prefer. Which one would you recommend then? Mä itse tykkäisin kyllä niin kuin joko näköalasta tai sitten niin kuin veden äänestä. Mä ehkä tykkäisin enemmän niin kuin veden äänestä. That sounds wonderful. Thank you for some suggestions. I'm glad that it worked out in the end. Thanks to my business sense and you're willing to help. We accomplished our goals, provided our guests with something to do. With the destination in mind, they now need the food and enjoy their outing. Go to the picnic basket from the stand. Go get the picnic basket from the stand behind the inn, up the hill, but not the hill to the barbecue pit, and give it to the family. I'll finish the pampers so they'll find their way. Good. Elikkä täällä. Se oli hyvin selitetty, Ed. Se on hyvä, että sä teet ne kartat. Koska minä en ymmärtänyt. Mä olin hetken aikaa silleen, mistä? Wait. Ei tästä. Ei tosta. Silleen niinku, että tuota mäkeä ylös. Ei kuitenkaan sinne, missä sä kävit hakemassa sitä niinku ottais kuvia siitä barbecue-pitistä, vaan tuosta täältä. Silleen, mihin sä haluat, että mä menen? Mutta onneksi mä tiesin tän paikan paremmin. Turistit olisi ollut silleen, Oh, picnic basket. Thank you for a great gift. Thank you so much, dearie, for going out of your way to find us something to do. Miksi mä saan tästä makkaroita? I heard from Ed that you help him take photos and write about surrounding area where guests can go to have a picnic. I also saw the parents of the Pickering family look very content as they carried a large picnic basket to the car. Hopefully they've set their differences aside and have a lovely evening.
ne nimenomaan ei halunnut enää ajaa. Ja sitten ne menee ja laittaa sen niiden autoon, sen piknikkorin. Plus toi tie on parempi kävellen, eikä autolla. Oh my god. Thank you so much for listening and helping out with everyone's trouble. I hope that in the future you'll swing by Holfolfal Inn again, whether it be for the rest or because your next adventure brings you here. Ja taas Ed kävelee. Me saatiin tästä tosiaan makkaroita ja sitten me saatiin satulaupa. Eco a treasure saddlebag in green. Tää näyttää hyvältä. Jees. Todellakin, nyt pitää tehdä vihreä setti jollekin. Oh my god, that was awesome. Mut joo. Tässä oli kaikki tältä erää. Eli tänne ei tullut tosiaan kuin tää tehtävä plus sitten lähtee. Tai niinku ilmoitus siitä, että niinku ensi kuun 17. päivä niin lähtee noi Generation 2 Quarter-hevoset. Ensi viikolla onkin sitten aika mennä rannalle ja tuolla Pintan rannalla on siis tosiaan juhlat, joten me mennään sitten sinne ensi viikolla. Mut jes, eipä muuta kuin että se sitten morjesta!